ihan vaan muutamat keskioluet tuosta. Ihan vaan muutamat keskioluet. Heikki voitti eilen. Mä taisin tulla toiseksi. Joo, hyvänä kakkosena tuli Opea Vesa. Opea ei oo häpeä. Opea jo. Häpeä, varsinkaan siis muista mitään. Kalle on kertonut semmosia asioita, mitä mä ja Heikki ollaan vahvasti sitä mieltä, että ei oikeesti oo tapahtunut, Kalle keksii vaan niitä. Ei hätää, koska tulimme takaisin Schumacheriin. Vettä sataa ja kaikkia. Kolmannelta sieltä huutelee Räihä. Tää päästä pitäisi olla. Mä taisin hävitä tän pelin.